Sí, dos GI. ¿Sabes más cómo le reaste el eso? Es que vamos a creer que ha pasado esto por un día. Ala. Mitä me siellä tehtäis? Käytäis voi kipulla näyttää tutkimassa. Jaa. Oletko mukana? Jos osaan. Planeettoja etsimään. Niin jos osaan. Jos osaan. Hakata itseäsi. En osaa. Se oli virhe, kun pyytää Petrusten. Kuinka niin? Kun saattaa aika Matti. Koska sä kiusaat minua. No pitää toistaa. Ei se vähän pikku kiusausikin ihan. Kyllä se nyt haittaa. No ei se haittaa mua yhtään, niin se on ihan jää. Täällä otetaan kiusaaminen hyvin vakavasti. Mutta kun mua se haittaa, ei se nyt tietenkään kiusaajaa haittaa. Kiusaaja vammainen kakka. Aha, no niin, nyt sä sitä alkoit kiusaamaan tietenkin. Vittu vittu, mitä mä oon ikinä tehnyt sun? Ai niin joo. Niin. Niin mitäköhän? Enkä me kiusannu, mä haukkuu sun. Nimenomma. Mitä sinä on? Siinä on eroavaisuus kuule. Hello, no mitä mä tekin? Mä näytin vaan... Laitan vaan videota sinne, missä näkyy sun nimi ja vähän torriporno. Niin, ihmiset tykkää myös siitä. Se voi myös olla fetiissi. Mutta kun minä en tykkää... Jotkut ihmiset on ylpeitä siitä, ennen kuin tuo torriporno. Minä en tykkää siitä, että sinä kiusaat minua. Jotkut voi myös tykätä kiusaamista, mietipä sitä. Vähän niinku minä. Olisiko nyt aika tappaa itsemme? Katso turtiporno. Mä kuolan. Kuolet. Mä kuolen. Tänä ehkä. Sieltä tulee bans. Ihan just sitä, mitä tulee bann. Testi. Tavaro. Terminated. Sinne voi pystyä sinne Barsadiin. Myöntäkää, ettei mörköjä ole olemassa. Huhhuh. Tullaan next level. Next level kyse. Kohta mun toista video tulee bannia Twitchissä, ettiin. Sitten tuo ei kiinnosta. Joo, no varmaan. Siinä se paska on! Vittu, sitä minä etsin. Mitä on paskaa? Nice. Jolle mä voin pistää sen sun suuhun, kun sä kiusaat minua. Hello. Ihme kiusoi. Ei tuu kiusaamisen sanaa ole. Tyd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 
Ai niin, tästä tulee tää paska, mä odoin kokona. Vitun helppo. Onks tosi vähän Rocket Leaguea? Että mulla olisi tosi vähän Rocket Leaguea. No. Sinmi. Kokistörkkiä, näin sinä valotko yön meidän kanssamme. Ei ole. Käy kaupassa aamulla. 20 kilometriä. Käy kaupassa aamulla. Ei ole mitään äänellä käydä. Jalat. No, näin toitimme. No. Mitä jalat ei toimi? Täällä on aivokuolleita. Kyllä. Täällä on omat leivät. Ihme äijä, kun jalat ei toimi. Se on yleensä aika vahva silloin, kun ihmiset on halvantuneita, niin silloin yleensä ei myöskään jää toimi. Niin ei oo. No siis on vähän kyllä ihme äijä. Voi tullakin ihan hyvä aika tässä. Eikä mä ne sitten vielä ole. Ei oikeastaan paskaa. Ai kun mä tulin sen bar soundin. Häh? Että mä tulin sitten sen bar soundin. Mä tulin just se vaan mitä sinä tulit baariin, mitä? Mä tein, että mä tulin just se. Ohoho, ei tuu hauska. Kiitos. Keksitkö viite? Niinpä. En tainnut keksiä itse. Kuka? Sinä. Minä? Minäkään. No siis äsken mä sanoin ihan... Kolme pamptu improni. Tees sitten siitä. Improtappa paremmin. Niin vittu. Mitä sitä? Mitä vittu? Mä oon venäläinen. Aa, no nyt. Sitten mä ymmär. Venäläisesti jossain improta tietenkään. Ja mitäs me aitan tehdä? Kysy tässä maailmassa. Sitä samaa paskaa kuin aina ennenkin. Jaa. Maahanmuutto. Joo. Se on sitä samaa paskaa. Mitä mä teen joka päivä. Muutetaan ruotta. Mitä sitten siitä Norja ja sitten Tanskaa sen jälkeen? Päivä päivältä. Muutetaan Saksaan ja